Urheilua, erikoislaatuista sellaista, joskaan siitä löytyisi uusi toivon kipine hieman lamassa olevalle suomalaisille perinteiselle urheilulle. 48-vuotiaista turkulaista voimamiestä Ilkka Nummistoa ei ikää ensinnäkään paina. Mies matkustaa viikonvaihteessa Islantiin, jossa järjestetään lokakuun alussa voimamiesten MM-kisat. Yhtenä lajina on muun muassa 14 tonnin, huomatkaa 14 000 kilon painoisen lentokoneen vetäminen. Ja vielä kerran! Se Magnus vetää kumminkin, vedä vaan! Hyvä. Neljät olympialaiset Melonelle Ilkka Nummistolle maailman vahvin mieskilpailun vastustajat voisivat iältään olla vaikka hänen omia poikiaan. Titanien kamppailussa pappa Nummisto aikoo kuitenkin kamppailla voitosta siinä, missä nuoret haastajatkin. Siinä ei ikä ratkaise, vaan sekunnit ja kilot. Ja nyt mä olen hyvässä kunnossa, niin mä uskalla lähteä mihin vaan. Täytyy tulla raakaa semmoista voimaa, mitä pystyy yhtäkkiä irrottamaan. Ja mä pyrin näin liikkeellä kaikki niin kuin tekemään hiukan samoja, mitä kilpailussa tulee olemaan. Kolmen kilpailupäivän aikana voimajätit joutuvat urakoimaan mitä ihmeellisimmissä lajeissa. Ohjelmassa on esimerkiksi rekka-auton vetoa valjailla, 27 kilon rautakappaleen korkeusheittoa, lähes 200 kiloa painavan möhkäleen kantamista niin pitkään kuin näpit kestävät, ja päätöspäivän huipentumana miehet vetävät 14 tonnin painoista lentokonetta. Pelkillä lihasten pullisteluilla kisasta ei siis selviä. Kova pohjakunto ja elämäntapa. Ja sinullakin on monipuolinen urheilutausta takana myös, varmasti tukemassa. Joo, melonta oli hiihto ja juoksukin ja mä nautin rasituksesta ja sit mä nautin siitä vielä, kun toinen sammuu ja mä jatkan vaan. Onnea matkaan.